teimet täytyy mitä te hannamata avingami avingai mitä te kisäysi vini ilavingakolun ikätynyt tuttu vini liuttunut avingaa pitää ne ingertyvinä imeilinä jo uumatilluku tuttu vini liuttumu ikätymun ikitävinä avinga uumaja. Uhasi jibinä, ingisi jibinä. Isumaak jukali ohittua jumman, sokai jangilagun. Isuma kila kila, ohittu kila kila. Isumaak jukali ohittua jumman, sokai jangilagun. Asugu tuktu unoktuk jujumani. Tänne ikkuvalle jumilaksuni. Mä jokas vattokulutsuni ikkuvalle juolummin. Tämä ingertuvinna kulut.